Kuka mulle nyt soittaa? Kuka soittaa? Kuka hiivotti mulle nyt kehtaa soitella? Moi. Haloo? Kuka siellä? Mä en oo ostamassa mitään. Haloo? Mä en oo sit ostamassa mitään lehtiä. Mä oon alle 16. Ei kun 18, sori. Hei. Sinut on kutsuttu tapaamiseen. Joo, kyllä mä tuun. En mä tiedä. Mulla on koko ajan katsottu vaan puhelimia, niin mä en oikeastaan tiedä. Pitäisikö meidän katsoa vaikka joku leffa tai jotain? En mä tiedä. Mun pitäis varmaan kohta lähteä tai jotain, koska kello on jo 7. Pitääkö sun muka lähteä jo 7? Aika aikaisin. Teillä on aika kova kuri. Jep, mä saan mennä kotiin niin 10. Älkää nyt haukkuko. Mäkin haluaisin tulla myöhemmin kotiin. Mut moikka. No ajalas, haluatko sä jäädä meille yöksi? Joo, mä jään tänne. Hei muuten, ovikello soi. Ei kenenkään pitäisi tulla vielä kotiin. Häh? Eikö sille pitäisi tulla vielä ketään kotiin? Miksi sit hiivot, jos ovikello soi? Mä en tiedä. Joten mä menen avaamaan. Oo varovainen! Mei, mitä sä täällä teet? Ei, eikö sun mitään olla kotona? Ei, sähän soitit mulle, että tuu takaisin, et jää meille yöksi. En kyllä todellakaan soittanut. No kun sä olit ihan selvästi sä. Sä soitit mulle. Sanoit, että tuu takas meille. Mä haluan, että sä jäät yöksi. No, sä tulit jo, joten tuu sisään. Mä ajattelin, että kun on jo niin ilta, niin pitäisikö käydä jo nukkumaan. No ei vitsi nynny. Jep, mitä sä höpötät? Ei käydä todellakaan nukkumaan. Okei, mut ei mulle soitella noita. Oh, niin mullekin. Miksi teille molemmille soitellaan? Joo, mä teen sen jo. Joo, mä tuun kyllä. Mun pitää mennä, kun me mennään mummolaan. Huomenna, niin mun pitää käydä aikaisin nukkua ja pakata, joten moi. Entä sä? Munkin pitää mennä. Mulle sanottiin, että mun pitää mennä kotiin. Eikä mäkin rupeen tekemään sit jotain. Tässä on lista, josta sinun pitää tappaa kaikki. Miksi mun pitää... Mut en mä... Sillä teet sen, lupasit jo eilen. Okei, mä teen sen.